tuli kuule tuonne auton puhelimeen perinteinen tekstiviesti ja tuota, mä en tiedä rikkoonko tämä nyt kirjesalaisuutta tai jotain, mutta tässä lukee: hei Kaisu, mitä murulle oikein kuuluu? Minä sain sen ydinvoimalla valmiiksi ja nyt olen ollut eläkkeellä kohta 4 vuotta. Oletko itse työelämässä? Muistan vielä sen meidän halauksen Vännen makuuhuoneessa. En unohda sitä koskaan. Kivaa torstaipäivää sinulle, Kauko. Niin mua jäi nyt niinku vaivaamaan, mä en nyt näytä tuota numeroa enkä mitään siitä, mutta mua jäi niinku vaivaamaan se, että tuota, jos ei Kauko saa nyt Kaisua kiinni, niin jääkö vuosisadan rakkaustarina kesken? Että pitäisikö, mitä olette mieltä, pitäisikö ottaa Kaukoon yhteyttä, kun mulla on hänen puhelinnumero, ja kertoa, että nyt tuli väärähän numero varmaan tuo tekstari. Auto on pesty ja tuota, siirretään kalusto huoltoon tuonne huoltopisteelle ja sitten näin jännä nähdä niinku mennä tuota emäntää kattomaan näin kuukauden perästä, että tuota, onko se paikalla edes enää? Onko lappu luukulla ja Rauno sairaana? Kyllä ihmiset on varmaan huolissaan. Tämmöstä. Mutta se oli vähän sekoilua Ruotsin maalla. Mä en nyt paa, vaikka se oli vähän rajua kielenkäyttöäkin siinä ehkä ja tämmönen. Mutta oli niin erikoinen liikennetilanne, kun oltiin tuolla ruuhkassa. Tai siinä oli niinku vaijeritie ja auto oli hajonnut. Tai siellä oli rekka hajonnut ja siinä oli monen kilometrin jono ja siinä oli tapahtumaa. Niin katsotaan se. Katso otso. Täällä taas joku näyttää oikein ammattitaitoansa, niin tuo on joku rekka hajonnut ja tämä ruotsalaisten turvallinen vaijeritie, mikä teurastaa aina auton kokonaansa, niin sieltä ei pääse kukaan sen rekan ohitte ja täällä on niinku kilometrien jonoja. Tuo PostNordin auto nyt keksii tulla tuolta jonon ohitte. Kaikki muut jonottaa kiltisti tuolla takapuolella, niin mä en tiedä mitä se tuossa tekee, mutta se meni niinku tuli yhtäkkiä tuohon asti kauhealla pomppeella ja mä en tiedä mihinkä se kuvittelee peruuttavansa. Peruuttaako se kotia tuolla vai? Kai se kuluttaa kytkintäänsä tuossa sitten. Varmaan tulee tuohon kaapin kylkeen kohta. En tiedä kyllä. Tätä täytyy kuvata, koska tämä on sen verran mielenkiintoista pelleilyä taas. Että mitähän se hieroo tuossa? Ei vitsi. Mä oon taas tällaisessa paikassa, mihin on tällainen ääliö leikkimässä käärmeleikkiä tuolla. Pitääkö tuollekin käydä salmasta pysähdy? Nyt juman kautta, se on pian se kärry tuo. Se on se kärry pian tuo kaitees. Nyt se kärry on pian tuo kaitees. Vähän eteenpäin. Mulla on varmaan iso rengas ja kytkinvarasto tällä firmalla. Olis nyt jumalauta odottanut siinä vain, että tuo suma purkautuu. Ei kerii nyt tuonne vanhalle tielle. Vanhalla tiellä viisaat menee vanhalta tieltä ohitte. Mikähän se on matkalla? Olen matkalla Alabamaan. Mennään yhdessä hieromaan. Nyt sieltä tulee toinen auto. Se haluaa tähän mun perähän. Nyt on katastrofi. Tuo haluaa tuohon. Joku litulatu tuli sieltä, että hän ajaa koko porukan ohitte. Ja tuo pöydä peruuttaa. Nyt sitten tämä on aivan hullu tämä likka tässä. Ei jumalauta näytä. Niin. Tuo vielä peruuttaa mun päälle. Oi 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 oi. Satanan pölyhöt. Vittu näet. Lopeta nyt se peruuttaminen, saatana. Ei jumalauta, mä käyn nyt. Mee sinne, menkää koko porukka saatana sinne. Ja nyt tämä haluaa tähän. Ei jumalauta. Ja tuo pojat on, se on puoli tuntia tuota Skodaa pitänyt jarrua vasten. Se ei saa sammuksiin tuota Skodaa, eikä se saa vapaalle sitä. Kun tuo verkkoairas tai tuossa vaijeritie, se on sellainen kohta, mihin ne pääsee ympäri, mutta henkilöautoa mahtuu kääntyyn ympäri. Voi vitsi, kun sitä hoksan olisi tukkinut tuon vasemman kaistan, mutta se
Se on aina, kun tuossa koira liikkuu johonkin päin, niin tuo pikkulikka tuolla pikantilla tuo, niin se liikkuu samahan suuntaan, se on ihan puskuris kiinni. Sitä yksi porteri lähti sitä karkuun, kun se oli sen puskuris niin kiinni, että... Mitä me näitten kanssa tehtäisiin? Nyt se lähti taas tuossa koira hiipihin ja kato, tuo Kia on ihan puskuris kiinni. Se on niin puskuris kiinni, että sinne ei... Kato... Mä en tiedä mihinkä tuo Kiia-kuski niin kun kuvittelee pääsevänsä kyllä. Mutta se hivuttaa ja Skoda hivuttaa ja Kiia hivuttaa. Ne on nyt tuota leikkiä tehnyt tuossa. Ne menee taaksepäin, ne menee eteenpäin. Skoda-kuski puhuu puhelimessa johonkin, sillä on varmaan kiire kanssa johonkin, mutta niin... Se on tuo likka tuolla Kiialla kyllä, niin se Kiiaa nimenomaan. Mä siitä kattoo, kun se oli sen porterin perässä, että tuota... Ajaako vie kolarin, että tässä kun niin kukaan ei liiku mihinkään, niin yksi vetää Kiialla porterin perään, kun vähän jonotellaan. Tää meni lievästi reisille tämä aamu nyt sitten kyllä, mutta ei auta kuin odotella. Päästiin siitä ohitte, mutta mä en tiedä, onko mä joku magneetti, että mä verän kaikki ääliöt. Niin kun, vaikka mä oon liikenneruuhkas, niin joku peruuttaa kylkeen tai joku ajaa trukin piikit läpi tai jotakin lasia räjähtelee. Ja se vissiin se suma vähän tuli niinku tänne. Sitä rekkaa ei näkynyt mitään, mitä ne hinas ja mistä ne hinas, mutta... Ja tuu Kiia seuraa tuota Skodaa. Ja Skoda hivuttaa. Tuu vaan. Tuu vaan. Moro moro. Ne erkaani niitten tiet nyt tuon Skodan ja... Skodan ja tuon... Kiia. Annoin tilaa vähän noille henkilöautoille, koska mä oon silti aivan hyvällä tuulella ajoittain myös liikenteessä. Voi vitsi. Mä oon 1,5 tuntia jo myöhässä. Mä oon todella pahoillani. Mutta kyllä me keriitään. Me keriitään. Jännästi näihin vehkeisiin kyllä kasvaa kiinni, kun täällä on tuota... huippupitkä puu pesässä, niin se kyllä juurtuu näihin vehkeisiin ja niin kuin aivan kasvaa kiinni pieneskin aijas ja vuosien saatossa. Niin. Se, tuosta kärrystä viime videohan tuli kaiken muista kyselyä ja siinä oli sitä, olikohan se nyt siinä sitä, kun se oli se piikki mennyt siitä läpi ja mä sitäkin vähän kaduun koko videota, kun ei oikein, en mä tiedä, kun ei mitään saisi tehdä. Kyllä se kärry oikoo, mutta ei se nyt paljon oo, jos tuolla on niin kärry silti, mutta mä ajan tällaisella siimettilinjoilla muutenkin aina. Niin, mutta silti nyt siihen ei mulla ollut tosiaan niinku tarkoitus trukkikuskia tai tällaista vastaanottohenkilökuntaa tai trukkikuskia niinku ammattiryhmänä ei ollut tarkoitus millään lailla niinku alentaa tai arvostella, mutta myös sellainen, jos otat tällaisen kyljen auki ja sulla on 4 metrin puutavaranippu siinä, niin tuota... Keskitytään työntekoon. Niin kyllä sun nyt pitää uudella trukilla saada sellainen 500 kilon puutavaranippu siitä ilman, että sulle näytetään merkkiä, että millä korkeudella piikit ja mille syvyydelle. Että jos se ammattitaidon ja harjoittelun taso on sillä tasolla, että sä et saa kyljestä 4 metrin puutavaranippua trukilla pois ja sun pitää kysyä, että otanko mä 1 nipun vai 2 nippua kerralla, niin kyllä siinä on niinku varmaan siellä työnantaja-osapuolella ja koulutuksessa ja perehdyttämisessä on se suurin haaste niin kuin siinä, enkä mä sille nuorelle kaverille sen kanssa sovittiin, että ei mitään, että otetaan ihan rauhassa vaija. Ja muut vain tuli siihen sekaamaan, sitten, kun siinä oli monta trukkia niin kuin sekaamaan. Se ajoi sitten sivuun ja pyöritteli päätä siinä vaiheessa, kun se yritti kaataa tuota kärryä niillä 2 trukilla. Niin. Mutta pitäisi niin kuin lavanippuja nostella ja hommaa, jos on tällaista isoa terminaalitoimintaa ja varastotoimintaa, niin hommaa se jonkun perävaunuun sinne, mihin trukkikuskit ja henkilökunta sais harjoitella, nostelis vaikka lavanippuja sinne ja ottaas pitkillä piikillä sieltä ja sais lykätä piikit sinne lavan alle ja sais käydä siellä kärryssä katsomassa itse, että niinku tulee nyt sen verran tilannetajua pitää olla, että sä tuosta reunalta saa puutavaran niin ilman, että sä tarvitset apuja siihen. Kyllä se nyt silti näin on. Kyllä se näin nyt vain on, että väärä paikka on harjoitella moneen 100 000 euron vehkeisiin tehdä reikiä, jos ei se homma onnistu. Niin se on varmasti sen heidänkään työnantajan etu on niin kuin se.
mitähän mun nyt piti vielä sanoa siitä jotakin tästä koko hommasta, mutta... Niin, ja se tuli vielä kato se, missä mä nyt lastasin sitä puutavaraa. Niin se oli iso Jungbyn pyöräkuormaaja ja tuota niin... Sehän tuo sen niinku lusikan vauvan suuhun, niin sen puutavaranipun sinne, se toi koko kärryn korkuun sen nipun. Ja tuota, mulla oli aluspuut siellä vain ja se tuo niinku lusikka suuhun, se laskee sen siihen ja 10 senttiä piikkiä taaksepäin ja pikkuisen kevennetähän, sen jälkeen pieni työntö ja heti kun ottaa kosketuksen, niin se kuski päästi heti kaasulta. Se onhan ne pieni suhina vain kuuluu, sen jälkeen se pyöräkonekuski kattoo mua taas koiraa silmillä ja minä kokeilin noita automaattiliinoja, että liinat liikkuu, että se puutavaranippu ei ole puristuksissa sinne seinää vasten. Mä näytin sille peukkua, niin se haki toisen nipun, sama peli, niin kuin lusikka vauvan suuhun, se nippu tuodaan siihen, vähän taaksepäin, pieni kevennys ja kosketus, ja piikit alta pois. Ja piikit ei edes ota, piikit ei ota seinihin, ne ei ota lavan pohjaan, ne ei ota mihinkään, kun sellainen ammattilainen tulee, vaikka ne piikit on 3-4 kertaa niin paksu, kun tuolla on sen vastapainotrukin piikit, niin se on vain niin kuin... Se on ilo katsoa, kun sellainen ammattilainen tulee pienen suhinan kanssa vain pyöräkoneella ja siinä ei ole yhtäkään ylimääräistä liikettä. Ja toiset alkaa piikit kiinni sinne aluspuuden väliin ja rytkytetään, niin kyllä tuota... Kyllä mä sanoisin, että kun mä tuun teidän, jos jollakin on vaikka 200 000 S-mersu ja mä tuun takapenkille istuun ja lyön pistolapion sinne takaovipahavista läpitte. Tai vaikka teillä olisi 1000 euron korolla ja mä tuun sinne ja lyön sen pistolapion sinne takapenkin, takaoven ovipahavista läpitte, niin se ei todennäköisesti kummassakaan tapauksessa se ei aiheuta mitään riemunkiljahduksia. Mutta se on vain, enkä mä niinku mun kommentoijille eikä katsojille tätä, mutta se, että kun tällainen erikoinen mentaliteetti on, että kaikilla on vain rahaa, että mitä se nyt sitten, mitä se nyt, jos sitä reikää ruvetaan nyt sitten paikkaamahan, niin kuljettaja ei tienaa siinä, plus se auto ajetaan tyhjänä johonkin koripajalle, sitä korjataan, siellä ei sitä päiväs korjata. Sitten se auto ajetaan taas tyhjänä johonkin ja se on sen aikaa tienaamatta se auto ja plus sitten kaikkia vakuutuspaperia ja soitteluja ja sähköpostia, niin ei puhuta satasista. Se on aina taloudellinen tappio siitä, että joku pökkää tuolla sen läpitten, niin se on 1000 euroja, kokonaisvaikutus on 1000 euroja. Niin se on sillä lailla vaikutusta, aina kuvitellaan, että kyllä kaikilla rahaa on, että pitää se nyt muuta kuin viedä ja korjata, että vakuutukset on sitä varten, niin totta kai yritystoiminnassa on aina. Tämä ei ole mun auto, eikä tämä ei niin kuin sillä lailla, ei tämä nyt mua kosketa, mutta koskettaa kumminkin, niin se tuota... Mitä mun nyt piti vielä sanoa, että... Niin totta kai yritystoiminnassa on, se on tietoinen riski ja vahinkoja sattuu. Ja, mutta mä en edelleenkään tuota luokittele vahingoksi, jos mä sanon, että lopetan ja sitten lykätään piikki seinään ja ruvetaan nostamaan seinään irti, niin se ei ole enää vahinko. Se on tahallista mun mielestä, puolitahallista, vaikka ei se nyt sitä tahallansa tehnyt, mutta... Kuvastaa vain sitä ajattelemattomuutta ja piittaamattomuutta tässä maailman kaikkeudessa, kun ei millään ole mitään merkitystä, niin mä ainakin rupean istumaan kaikkien takapenkillä ja lyön pistolapion aina takaovipahavista läpitte ja vain höhötellään pikkuusen. No niin, menikö paasaamiseksi, mutta oli jotenkin kyllästynyt vähän siihen höpöhöpön tekemiseen, niin joskus on kiva vain, niin kun nyt on vähän ollut tällaista paatospainotteista ja vähän tällaista jyrkkää mielipidettä, mutta kun joskus on kiva puhua asiaa. Joskus on kiva sitten tehdä ihan, että naureskellaan ja kierretään Norjaa vai ja naureskellaan karavaanareille ja syödään herkkuruokia, mutta joskus pitää puhua näinkin. Niin nyt mä sanon teille, että heippa!